Ei kiinnosta. Ravintola paunussa, kaikki on helvetin kallista. Puoli litraa vettä maksaa 2 euroa. Perkele! Herra päätarkastajan Tänään oli herra päätarkastajan syntymäpäivä. Ja siitä juhlasta oli määrä tulla päivä. Ja Lady Hattunen juhlii. Se vaan piippu, etten vain myöhästyisi. Tuomas pysähtyi asemalle. Hän oli huolissaan. Tuomas henkäisi. Herra päätarkastajalla oli Tuomas hämmästyi vielä enemmän. Nyt minä keksin. Lähdetään Kuiskausten metsään. Siellä on kiva käydä. Meillä on paljon aikaa ennen juhlia. Nyt Tuomas ei tiennyt mitä ajatella. Hän halusi kysyä herra päätarkastajalta uusista viiksistä ja syytä outoon käytökseen, mutta ei halunnut olla Tuomas. Pian Tuomas olikin perse. Todella hauskaa. Tuomas, mikä sinua vaivaa? Mutta ennen kuin hän ehti selittää, herra päätarkastaja lähestyi. Kello. Todella hauskaa. Herra päätarkastaja leikki lasten kanssa Vituttaan pitkän perseeseen. Hän oli ja niin olivat lapsetkin. Edward oli ihme. Ei, herra Hattunen. Nyt minun on oltava nopea. Muuten veljesi juhlat menevät pilalle.